Travel Cards. Hello. Yes. We need to go hotel. We have day pass that you can use unlimited today. Unlimited. Otetaanko semmonen? How much is cost? 6 riel each. Ah, ei oo paljon. Paljonko? 6 rielia. Okay, so 3 tickets, right? Oh yes, yes. 12. Can pay by card? Yeah. You can tap your card. And this is unlimited. Okay. Mm-hmm. One day. Up your card down, please. Okay. Huh? That's not. Terminal. Se on varmaan tää. Huoneen no. Aha, onko se? Laita sastasi. Hyvä. Täällähän pitää tota... Täällähän naiset ja miehet saa mennä samaan. En mä muistu nyt. Miten? Tähän ei saa mennä näin. Aja, nyt kyllä saa.
Tämä on kyllä nyt joku paremman luoto. Tämä on vähän joku parempi luoto. Menee sinne. Mistä mä näen se? Mistäs tältä pääsee pois? Mitä? Siinä on hissi. Mitä sä etit? Nyt voi tulla kidutusta. Nyt pitää ottaa kortti
10. Jos parran leikkuu tuo. Katsotaan kopi. Niin. Thank you.